mulla mitään henkilökohtaista mielipidettä yhdestäkään mun vastustajasta. Snäkkäri koukuilla. Kovilla lyönneillä. Raassa väkivallassa semmonen arvaamaton väkivalta ja kova päälle puskeminen. Mä en halua ottaa askeliin taaksepäin ottelussa. Melko häviän tai voitan ekas eräs. Lyöntivoima, kovat koukut. Ne sattuu suojaukseenkin. Mä oon päässyt sparrailemaan enemmän nyt viime matsin jälkeen. Mä uskon, että mä oon sitä myöten rauhallisemmin kehässä, enkä lähden hosumaan heti. Mut tohon mä en usko itekään, niin tulkaa paikan päin katsomaan. George Foreman, Sami Elovaara, Toni Halme omalla suunsoitollaan ja sit kaikki Jyväskylän nyrkkeet, ketkä on tsemppannut mua. Mulla ei oo yhtä tiettyä valmentajaa tai seuraa. Mä palloilen vähän siellä sun täällä. Tänään oltiin Jyväskylän nyrkkeiden tunnilla. Ja kaikki kiitos menee Linda Liposelle ja Sepi Liposelle. Mä teen remonttia ihmisten asunnoissa, kylpyhuoneremontteja ja rakennusalalla vähän sekalaista hommaa, purkuhommaa. Voimailua ja perusporaamista ja sit tän takia niin on pitänyt käydä vähän lenkiltä. Mä oon suomalainen. Mua koulu kiusattiin tosi paljon lapsena ja nuorena, mutta siitä tuli aika nopeasti loppu siinä vaiheessa, kun mä pyydin lyömään takaisin ja siitä tuli isompi ongelma.